Lapsen medialukutaito ei kehity itsestään, eikä lapsi ole luonnostaan taitava median käyttäjä. Lapset tarvitsee rohkaisua ja ohjausta tutkivan, luovan ja turvallisen median käytön ja median tuottamisen pariin. Avainasemassa tässä kokonaisuudessa olet sinä, kasvatuksen ammattilainen. Mediaan, erilaisiin välineisiin ja sisältöihin tutustuminen on osa lapsen ikäkaudelle ominaista maailman tutkimista, asioiden nimeämistä ja ymmärtämistä. Erilaiset mediat on läsnä varhaiskasvatusikäisten lasten arjessa monin tavoin. Perheessä aikuisten ja sisarusten median käyttö tuo mediavälineet ja sisällöt luonnolliseksi osaksi pienenkin lapsen elämää. Lapset myös alkaa viettää aikaa heille kohdennetun sisällön parissa. Katso laululeikkivideoita internetissä ja lastenohjelmia televisiossa, tutkia kuvakirjoja ja pelata digitaalisia pelejä tabletilla. Mediasisältöjen ymmärtämiseen ja medialaitteiden tutkimiseen ja kokeilemiseen lapset tarvitsee aikuisten tukea. Varhaiskasvatuksessa medialukutaidon tukemisen pedagogisia lähtökohtia on lapsen rohkaiseminen avoimeen, kyselevään ja uteliaaseen suhtautumiseen mediasisältöjä kohtaan. Lapsen luovaa ilmaisua ja mielikuvituksen käyttöä tuetaan median leikinomaisen ja kokeilevan tuottamisen parissa. Medialukutaito eli taito tulkita ja tuottaa mediaa ja toimia median parissa kytkeytyy varhaiskasvatuksessa erityisesti monilukutaitoon, mutta se läpäisee myös muuta laaja-alaista osaamista, jota edistetään kaikilla oppimisen alueilla. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Varhaiskasvatuksessa kuvaukset mallintavat hyvää pedagogista toimintaa, jolla edistetään lasten medialukutaitoa varhaiskasvatussuunnitelman mukaisesti. Kuvaukset selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnitelmien kehittämistä ja päivittämistä. Kuvaukset on jaoteltu kolmen pääalueen alle. Median tulkinnan ja arvioinnin taidot viittaavat taitoihin ymmärtää ja arvioida erilaisia mediasisältöjä ja median monenlaisia vaikutuksia, käyttää mediaa tiedon rakentamiseen sekä hahmottaa omaa roolia median käyttäjänä. Median tuottamisen taidot tarkoittavat taitoja käyttää mediaa luovaan ilmaisuun, vaikuttamiseen sekä tiedon välittämiseen. Huomio on myös oman roolin hahmottamisessa median tuottajana. Toiminta mediaympäristöissä käsittää taidot toimia median parissa turvallisesti, vastuullisesti ja hyvinvointia ja hyvää vuorovaikutusta edistävällä tavalla. Median tulkinnan ja arvioinnin taitojen opetteleminen alkaa tutustumisella erilaisiin medioihin. Tulkinnan ensiaskelia otetaan kuvia katselemalla ja ympäristön ääniä tarkkaavaisesti havainnoimalla. Satujen ja elokuvien tarinoihin eläydytään yhdessä. Lasten omat huomiot, kysymykset ja keholliset ja sanalliset reaktiot ovat tärkeitä huomata ja vastata niihin. Pienimpien kokemuksia voidaan sanoittaa ja isoimpia rohkaistaan omaan ilmaisuun. Fiktion rinnalla tutustutaan tietoa välittäviin sisältöihin, esimerkiksi lapsille sopiviin uutisiin. Erilaisten sisältöjen parissa, esimerkiksi kuvia muokkaamalla, opetellaan ymmärtämään toden ja kuvitteellisen eroa. Lapsia rohkaistaan tutkimaan mediaa uteliaasti ja kysymään. Mediavälineitä hyödynnetään tiedon rakentamiseen esimerkiksi havainnoimalla ympäristöä tai etsimällä tietoa verkosta. Media vaikuttaa lasten arjessa monin tavoin, vapaa-ajan vietosta leluihin ja leikkeihin. Mediaa tarkastellaan yhdessä ja mediakokemuksista keskustellaan arkisissa tilanteissa ja osoitetaan lapselle, että hänen kokemustaan pidetään tärkeänä. Kannustava ja turvallinen ilmapiiri on tärkeä osa hyvää medialukutaidon oppimisympäristöä. Oma median tuottaminen kytkeytyy lapsilla luontevasti leikkiin ja monipuoliseen ilmaisuun sekä mielikuvituksen käyttöön. Liikkeelle voi lähteä pienin askelin, kokeilemalla kuvaamista ja piirtämistä tabletilla, taltioimalla itse tehtyjä ääniä tai kokeilemalla digitarinan tekemistä. Tärkeintä on yhteinen, kaikkien lasten osallisuutta tukeva tekeminen. Mediaa käytetään lasten kanssa osallistumiseen ja vaikuttamiseen, kuten toiminnan suunnittelun ja päätösten näkyväksi tekemiseen. Mediaa hyödynnetään myös tiedon välittämiseen arjessa, esimerkiksi pedagogiseen dokumentointiin yhdessä lasten kanssa. Lapsen omaa aloitteellista median tuottamista tuetaan rohkaisemalla esimerkiksi sarjojen, pelien ja videoiden tapahtumien leikkimiseen. Median parissa opetellaan toimimaan turvallisesti ja vastuullisesti. Noudatetaan ikärajoja ja huolehditaan, että lapsella on turvallista olla median parissa. Kokemuksia ja tunteita opetellaan sanoittamaan
ja lasta rohkaistaan turvaamaan aina aikuiseen. Vastuullisuutta harjoitellaan, kun medialaitteista opetellaan huolehtimaan ja noudatetaan yhteisiä sääntöjä esimerkiksi kuvatessa. Hyvinvointia median parissa tuetaan kiinnittämällä huomiota lasten media-arkeen ja osallistamalla myös perheitä tähän tarkasteluun. Mediaa käytettäessä harjoitellaan hyviä vuorovaikutustaitoja, opetellaan esimerkiksi vuorottelemaan välineillä. Lasten omat mielenkiinnon kohteet, kysymykset ja aloitteet ovat hyvä lähtökohta medialukutaidon edistämisessä. Medialukutaidon edistäminen tapahtuu luontevimmin osana arjen toimintaa. On kuitenkin tärkeää edistää medialukutaitoa myös tietoisesti. Mediaan liittyvät taidot ovat itsessään arvokkaita ja sitä sanoitetaan myös lapsille. Seuraavaksi asiantuntijamme kertoo omista kokemuksista medialukutaidon opetuksesta varhaiskasvatuksessa. Mulle kaiken tekemisen pohjalla medialukutaidon osalta on lasten mediakokemukset ja sitten edelleen niistä versova medialeikki. Ja tässä yhteydessä mä viittaan medialeikkiin semmoisena niin kuin hyvin laajana ilmiönä ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että miten lapset muokkaa mediakokemuksiaan leikiksi. Eli mulla on huomio siinä, että mitä lapset tekevät siellä arjessaan, kun pysähtyy oikeasti katsomaan ja ihmettelemään. Ja tähän sitten mun työssäni yleensä yhdistyy luova tuottaminen, joka ammentaa niistä medialeikkien merkityksistä ja edelleen sitten rakentaa sitä jokaisen ikiomaa merkityksellistä mediasuhdetta. Ja tässä on tukena, ja minusta tätä kannattaa niin kuin miettiäkin toimintakulttuurin ominaisuutena. Että sellaisen toimintakulttuurin, jossa vallitsevat tämmöinen niin kuin tekemisen ja löytämisen ilo ja hulluttelu ja mielikuvituksen käyttö. Että kaikilla siinä toimintakulttuurissa on siihen oikeus. Ja sitten siinä toimintakulttuurissa saa olla semmoinen niin kuin valtava rohkaisu ja kannustus siihen monipuoliseen niin kuin vapaaseen luovaan tuottamiseen. Ja varhaiskasvatukselle tyypillisesti niin huomio ei saa olla lopputuloksessa, vaan se on siinä prosessissa. Ja mulla on tosi tärkeää se, että kaikki lapset pääsee tekemään, että jokainen pääsee osallistumaan ja jakamaan niitä mediakokemuksia toisten kanssa. Ja hyvää pohjaa minusta jokainen saa tälle työskentelylle muistelemalla niitä omia medialeikkejä ja sitä jaettua iloa ja sit sitä loputonta variaatioa, mitä niihin leikkeihin liittyy. Ja mulle tulee nyt tässä yhteydessä erityisesti mieleen esimerkiksi semmoinen kokonaisuus, kun mun esiopetusryhmäni lapset taiteilivat ensin kukin esiin omat lempimediahahmonsa taiteellisen työskentelyn kautta ja sitten niistä kerrottiin toisille ja edelleen ne sitten työstettiin digitarinoiksi, eli me tehtiin tämmöinen digikirja. Ja tähän me sitten yhdistettiin niin kuin pedagogisesti sellaisia virittäviä ja lastennäköisiä kysymyksiä, kuten vaikka, että mitä tekisit tämän sun mediahahmon kanssa, jos hän tulisi tänne meidän paikkakunnalle, tai mitä syötävää tarjoisit hänelle, tai mitä te tekisitte teillä kotona. Ja tämä koko prosessi tarjosi niin kuin valtavasti sellaisia ihmettelemiseen ja ihastelemisen paikkoja, ja paikkoja niin kuin mielikuvitukselle ja luovuudelle. Ja sitten tarjosi sen paikan tarkastella lasten mediakokemuksia niitä taatusti arvostavassa ja kuuntelevassa ympäristössä. Et se on se, mitä mä näiltä prosesseilta haen. Kiitos asiantuntijoille. Medialukutaidon edistäminen on siis helppoa. Opettajana säkin oot varmasti toteuttanut mediakasvatusta ja tukenut lasten medialukutaitoa omassa työssäsi. Sä siis osaat jo ja aina voit haastaa itsesi oppimaan lisää. Mediakasvatustyöstä on myös hyvä tulla tietoiseksi ja tunnistaa, millaiset toimet omassa opetustyössä edistää lasten medialukutaitoa. Omalle mediakasvatukselle voi asettaa myös tietoisia tavoitteita. Tässä vielä pohdittavaa sulle. Mitä sä pidät varhaiskasvatusikäisten lasten medialukutaidon tukemisessa tärkeänä? Millaista mediakasvatusta sä oot jo tehnyt työssäsi? Miten voisit tukea alle 3-vuotiaan ja yli 3-vuotiaan lapsen medialukutaitoa omassa työssäsi? Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia medialukutaidon opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.